Jumalan rauhaa teille kaikille ja tervetuloa tähän Jumala voi live-lähetykseen. Tällä kertaa tämä lähetys tulee täältä minun ja Satun kotua. Olette kaikki sydämellisesti tervetulleita. Odotetaan hetki aikaa, että saadaan kuulijoita paikalle. Sitten otetaan tämä tilaisuus rukouksella. Ja sitten katsotaan, miten Pyhä Henki johtaa sitten tätä hetkeä eteenpäin. Nyt siellä pikkuhiljaa tulee kuulijoita. Eli olette kaikki sydämellisesti tervetulleita. Tosiaan tämä live-lähetys pidetään nyt tällä kertaa täältä meidän mun ja Satun kotua. Ihan poikkeuksellisista syistä. Tuossa niin kaksi päivää sitten, niin olin Herra edessä ja kysyin Herran tätä, mitä tälle live-lähetykselle Herra haluaa puhua minun kauttani. Ja olen vähän jännityksen kourissa, että miten tästä selviydyn. Mutta ei mitään, olette kaikki tervetulleita ja saattaa ihan rohkeasti jakaa tätä live-lähetystä sitten sinne omille Facebook-sivuillenne ja sitten lisäksi sinne muihin hengellisiin ryhmiin. Mutta mitä sitten tehtäisiin viesti silloin, että laulun tähän yhden laulun tähän alkuun ja sitten ollaan rukouksessa sen jälkeen. Siksi katson Jeesukseen,
en palaa eiliseen. Oi, tuo rakkaus, armon ihanuus, ristillä Jeesus sai voiton synneistäin. Oi, tuo rakkaus, armon ihanuus, ristillä Jeesus sai voiton synneistäin. No niin, on hyvä tänäkin hetkenä nostaa se katseemme Kristukseen. Hän antaa voiman tällekin päivälle ja hän on kaikkien meidän jokaisen asioiden yläpuolella. Mutta nyt siunataan tämä meidän yhteinen hetkemme ja pyydän, että siellä myös netin ääressä yhdyttä rukoukseen ja tähän heti alkuvaiheessa yhdyttä rukoukseen ja ristittäneet kätösenne yhteen ja rukoillaan sydämessämme sitä, että Herra pääsee ilmestymään tänäkin iltana tässä live-lähetyksessä. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että tänä perjantai-iltana saamme tulla sinun kasvoisi eteen ja saamme tuoda tämän live-lähetyksen, Herra, sinun pyhän ristisi juurelle, Herra. Herra, sinä tiedät jo ennakkoon, mitä tässä live-lähetyksessä tulee tapahtumaan, Herra, ja mä pyydän oikein sydämestäni sitä, että sinä lasket pyhänkisi voiman jokaisen kuulijan ylle, minun ylleni, Herra. Ja voitelet nuo kaikki laulut, mitä laulan tässä lähetyksessä. Ja voitelet tuon sanan, minkä Herra laskit minun sydämelleni, Jeesus rakas. Ja avaa totisesti meidän jokaisen sielun maailma vastaanottavaiseksi, Herra. Mitä sinä haluat tänä iltana tälle kuulijakunnalle puhua? Pyhä henkesi kautta, Jeesus. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että sinä tänäkin päivänä pelastat sieluja, uudistat sieluja, täytät pyhällä hengellä tulellasi. Ja jos Herra sinun tahtosi on, niin myös sinä Herra parannat sairaita. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että me saamme luottavaisin mielin jättää tämän yhteisen hetkemme Herra sinun pyhän ristisi juurelle suuren huolenpitosi kautta. Aamen. Tuossa niin tuli semmoinen vanha laulu eteeni, jonka nyt sitten mulla ei siihen taustaa ole, mutta laulan sen kitaran säästyksellä, että nyt sitten mikki on mulla käytössä, mutta yritän laulaa sen verran lujaa, että tämä laulun sanoma tulee ainakin esiin. Me en ole kyllä kertaakaan kuullut tätä laulua näillä sanoilla, mitä tässä vihossa on, mutta katsotaan nyt, mitenkä se sitten menee. Ristille naulittuna.
koville. Tahdon rakastaa Kristiä vain, ja sen voimasta voittaa mä saan. Tahdon rakastaa Kristiä vain, kunnes kruunun sen vaihtaa mä saan. Sillä ristillä vaan, jonka Herralta saan, ompi voimani ihmeellinen. Oi rakkaus suur, veren armonsa juur, nyt jo vuotavi sydämeen. Tahdon rakastaa Kristiä vaan, ja sen voimasta voittaa mä saan. Tahdon rakastaa Kristiä vaan, kunnes kruunun sen vaihtaa mä saan. Tämä armonsa voi, jonka Herramme soi, myöskin sulle hän tarjoilevi. Kuule kutsuansa, käy Kristin luona ennättäy, veren voima sun pelastavi. Tahdon rakastaa Kristiä vaan, ja sen voimasta voittaa mä saan. Tahdon rakastaa Kristiä vaan, kunnes kruunun sen vaihtaa mä saan. Iloiten ristin tie, iloiten ristin tie, kuljen kanssaan ja vie muille sanoman voitan voiton sasta. Vaikka pilkattuna olen maailmassa, minut johtaa hän kunniansa. Tahdon rakastaa Kristiä vaan, ja sen voimasta voittaa mä saan. Tahdon rakastaa Kristiä vaan, kunnes kruunun sen vaihtaa mä saan. Tahdon rakastaa Kristiä vaan, ja sen voimasta voittaa mä saan. Tahdon rakastaa Kristiä vaan, kunnes kruunun sen vaihtaa mä saan. Amen. Tahdon rakastaa Kristiä vaan, ja sen voimasta voittaa mä saan. Se on totisen totta, mitä tuo laulun säkeistö sanoo. Ja meidän tulee rakastaa täydellä sydämellä tuota Kristiä. Mitähän seuraavaksi teille sitten laulaisin. Sen yksin Herra tietää. Olen monta kertaa sen todennut, että ja huomannut, että jos mä katselen tilaisuuksiin lauluja valmiiksi, niin ne menee sitten ihan täysin niin kuin turhaksi, ja mä oon antanut Jumalalle
ja ennen kaikkea Pyhälle Hengelle niin kuin valtuudet, että hän antaa ne oikeat laulut määrättyyn hetkeen minulle ja tuo, minkä tuossa viime perjantainakin laulu, niin nyt se nousi minulle uudestaan esille. Ja laulun nimi on Jumala ei unohda sua koskaan. Jumala ei unohda sua koskaan.
totisesti Jumala ei unohda meitä koskaan. Vaikka tuntuu monta kertaa siltä, että olemme yksin ja yksinäisiä. Mutta hän on kuitenkin kaikkien asioittemme, niin kuin tuossa alussa mainitsin, kaikkien meidän asioittemme yläpuolella ja hän auttaa meitä silloin, kun hänen aikansa tulee. Ja kun ajatellaan sitä, kun ollaan Herran edessä ja rukoillaan, ja ollaan Herran edessä, niin meidän pitää oikeasti ottaa semmoinen asenne, että niin Herra vastaa. Herra vastaa. Ja otetaan semmoinen niin kuin, sellainen niin kuin toivo siihen, että Herra varmasti toteuttaa kaikki ne meidän rukousaiheet, mitä me heitetään Jumalan puoleen, niin että Herra toteuttaa ne. Ja niin kuin tämän live-lähetyksen otsikko on, että Jumala voi. Jumala voi kaiken. Hän voi kaiken tehdä meidän ihmisten kohdalla, kun me vain rukoillaan sydämestämme ja haluamme sydämestämme sitä, että Herra koskettaa ja kohtaa meitä Pyhän Hengen kautta. En ole tätä seuraavaa laulua laulannut pitkään aikaa ja nyt se tuli mulle tuon eteen. Katsotaan, mitä se menee.
sinun. Luovutin näin kaiken, aivan kaiken Herralleni. Isä, tunnet minut, olen lapsesi. Tiedän luvannut, et ruusutarhaa, matkani kun kansas alkaa. Mutta miksi kyyneleiden jälkeen pettymyksen jää? Minä tunnen sinut, rakas lapseni. Näin sydämen, näin heikkoutesi. Tiedän luvannut, en ruusutarhaa, mutta lupaan voimaa. Siksi pois, pyhi pois sun kyyneleen. Isä, tunnet minut, olen lapsesi. Nyt eteesi tuon synni itseni. Tiedän luvannut, et ruusu tarhaa. Matkani kun kanssas alkaa, mutta missi kyyneleiden jälkeen pettymykset jää. Minä tunnen sinut, rakas lapseni. Näin sydämen, näin heikkoutesi. Tiedän luvannut, en ruusu tarhaa, mutta lupaan voimaa antaa. Siksi pyhin pois sun kyyneleen. Thank you.
Kiitos rakas taivaallinen Isä siitä, että saan tuoda tämän loppuhetken, Herra, sinun pyhien kasvoisi eteen. Ja Herra, pyydän, että sinä voitelet minut tähän loppuhetkeen pyhän käsi kautta. Voitelet tämä sana, minkä olet laskenut sydämelleni. Anna sen iskeytyä jokaisen kuulijan sydämeen, Herra. Ja että se antaa sellaista toivoa ja uskoa parempaan. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että saan jättää tämän loppuhetken sinun eteesi suuren nimesi kautta. Aamen. Tämä on aika vaikea teksti, minkä teille jakan. Ja yritän nyt sillä jotenkin siitä selvitä, että Herra armahtako ja auttako minua tässä hetkessä. Mutta tämä on erittäin semmoinen puhutteleva Raamatun paikka. Ja voitte myös sieltä, jos teillä on Raamatut esillä, niin myös itse lukea tätä Raamatun paikkaa. Tämä löytyy Matteuksen evankeliumin 9. luvusta ja sieltä 14. jakeesta aina tuonne 24. jakeeseen asti. Ja tässä Raamatussa lukee otsikkona, Jeesus karkottaa pahan hengen.
yritän selviytyä tästä tekstistä jollakin tavalla. Ja kun he tulivat opetuslasten luo, näkivät he paljon kansaa heidän ympärillään, ja kirjan oppineita väittelemässä heidän kanssaan. Ja kohta kun kaikki kansa hänet näki, hämmästyivät he ja riensivät hänen luoksensa ja tervehtivät häntä. Ja hän kysyi heiltä, mitä te väittelette heidän kanssaan? Silloin vastasi eräs mies kansan joukosta hänelle, opettaja, minä toin sinun tykösi poikani, jossa on mykkähenki. Ja missä vain se käy hänen kimppuunsa, riuhtoo se häntä, ja hänestä lähtee vaahto, ja hän kiristelee hampaitaan, ja hän kuihtuu. Ja minä sanoin sinun opetuslapsillesi, että he ajaisivat sen ulos, mutta he eivät kyenneet. Hän vastasi heille sanoin, voi sinä epäuskoinen sukupolvi, kuinka kauan minun täytyy olla teidän luonanne? Kuinka kauan kärsiä teitä? Tuokaa hänet minun tyköni. Niin he toivat hänet hänen tykönsä. Ja heti kun hän näki Jeesuksen, kouristi henki häntä, ja hän kaatui maahan, kieritteli itseään, ja hänestä lähti vaahto. Ja Jeesus kysyi hänen isältään, kuinka kauan aikaa tätä on hänessä ollut, niin hän sanoi, pienestä pitäen. Ja monesti se on heittänyt hänet milloin tuleen, milloin veteen, tuokseen hänet. Mutta jos sinä jotakin voit, niin armahda meitä ja auta meitä. Niin Jeesus sanoi hänelle, jos voit, kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Ja heti lapsen isä huusi ja sanoi, minä uskon, auta minun epäuskoani. Kun mietin tätä Raamatun paikkaa ja ajattelen meitä ihmisiä, kuinka monta kertaa se epäusko iskeytyy meihin. Monella eri tavalla. Me ajatellaan vaan näin, että ei Herra voi auttaa tässä ja tässä asiassa meitä. Me ei uskota siihen, että Herra voi. Ja edelleen painotan sitä, rakkaat kuulijat, että Jumalalle on kaikki mahdollista. Jumala voi tehdä ihmeitä meidän jokaisen ihmisen kohdalla. Jos meillä on määrätyllisiä sairauksia, meidän pitää uskoa ja luottaa siihen, että Jumala voi parantaa meidät. Jumala voi parantaa meidät sairauksista kuin sairauksista. Ja kun me tiedämme sen tosiasian, että minkä lääketiede ei pysty, niin meillä on ylilääkäri, joka voi kuitenkin parantaa. Hän voi parantaa sairauksista. Kerron teille ihan pienen esimerkin itsestäni. 2005 vuonna mulla todettiin ykköstyypin diabetes. Ja se on ollut mulla nyt tämä diabetes kohta 18 vuotta. Ja nyt tämän viimeisen 4-5 kuukauden aikana, ja nyt kun kävin täällä Ruotsissa diabeteslääkärillä ja kävin näissä sokeriverikokeissa, niin lääkäriltä tuli sellainen diagnoosi, että minulla on kakkostyypin diabetes. Eli Herra on ruvennut parantamaan.
Huom, Herra on ruvennut parantamaan minun diabetestani. Ja mä oon huomannut sen omasta olotilastani, että jos ei ota niitä hetkiä, kun minä oikein nautiskelen noita karamellia ja karkkia ja kaikkia makeaa, niin totta kai se sokeri nousee tuonne pilviin. Mutta näin kun nautin noita makeita, karkkia ja syön ihan normaalisti, niin mulla pysyy nuo sokeriarvot, niin menee välillä tuonne 3,8 ja voi mennä vähän allekin, ja ylimmillään se on tuolla 7-8 paikkeilla. Tätä voi Herra tehdä ja tekee, kun itselläkin on ollut monet vuodet semmoinen sydämen rukous, että Herra parantaisi minut tästä sokeritaudista. Ja mä tiedän, että jonain päivänä minun ei tarvitse enää ottaa noita insuliinipiikkiä. Herra parantaa minut lopullisesti. Ja minä uskon ja luotan siihen. Mä toivon, ystäväni, sinä kuulija siellä, otat myös vastaan sen uskon ja luottamuksen siihen, että he Jumala voi parantaa sen sairauden, mikä sinulla on. Kun sinä uskot ja luotat. Ja kun ajatellaan tätä Raamatun paikkaa, missä tuon miehen lapsi tuodaan Herran eteen. Ja hetki vielä, kun mä löydän sen kohdan. Eli tuossa jakeessa 18 sanotaan näin, mä luen se koko 18 jakeen. Ja missä vain se käy hänen kimppuunsa ja riutoo se häntä, ja hänestä lähtee vaahto ja hän kiristelee hampaita ja hän kuihtuu. Ja minä sanoin sinun opetuslapsellesi, että he ajaisivat sen ulos, mutta he eivät kyenneet. Ja minkä Herra vastasi? Voi sinä epäuskoinen sukupolvi! Kuinka kauan minun täytyy olla teidän luonanne? Kuinka kauan kärsiä teitä? Kuinka kauan Herran pitää kärsiä meitä? Meitä ihmisraukkoja, niin kuin Herra nuhteli tuotakin miestä. Kuinka hän nuhteli tuota ja sanoi, että voi sinä epäuskoinen. Me ollaan epäuskoisia välillä. Mä tunnustan sen, että itselläkin joskus tulee se epäuskon henki, että Herra ei määrätyissä asioissa auta meitä. Mutta kuitenkin Herra on auttanut. Monta kertaa, niin kauan kuin olen näitä livejä pitänyt, hetkinen, en väärin muista, niin melkein, eikö sä tuo 3 vuotta ylittet, kun olen aloitettu tämä? Yli 3 vuotta sitten, kun on aloitettu tämä sana ja sydämen rukouslive-lähetykset, niin olen nähnyt niin paljon niitä rukousaiheita, esimerkiksi lapsien ja lasten lapsien puolesta ja perheen puolesta. Ja olen vaan niin kuin itse huomannut sen omin silmin, että tätä samaa rukousta on jaettu niin monelle eri ryhmiin, hengellisiin ryhmiin. Missä on rakas ystäväni? Missä on rakas ystävä teidän luottamuksenne Jumalaan? Että kun teitä luota siihen rukoukseenne. Miksi teille luota siihen rukoukseen, että kun te pyydätte ja rukoilette Herralta jotakin asiaa, niin miksi te ne rakkaat veljet ja sisaret jätä sitä sinne Jeesuksen ristinjuurellista rukousta? Te otatte aina uudestaan sen, siihen omaan elämäänne. Se jatkuu jatkumasti teidän ajatuksissa, että Herra tee sitä, tee tätä. Mutta te ette usko, ettäkö te luota siihen, että Herra voi tehdä ihmeitä. Te olette epäuskossa Jumalaa kohtaan.
Se epäusko kun valtaa ihmisiin. Niin voin sanoa vähän niin kuin vertauksena, se epäusko kun syötä. Se murentaa ja murentaa meitä ihmisiä pala palalta. Kunnes se meidän usko ja se luottamus on ihan minimaalinen, etteissä voi sanoa, että sitä ei ole enää yhtään. Mutta Herra, niin kuin tuossa alussa sanoin, että Herra on kaikkien asioiden yläpuolella meidän elämässä. Hän ei salli omillensa mitään pahaa, ainoastaan hyvää. Ainoastaan hyvää hän tarkoittaa meille, jokaiselle. Ja niin paljon minäkin olen oppinut tämän uskon vaellukseni aikana. Oppinut niin sanotusti kantapään kautta, että Herra, jos me Herran edessä ollaan ja Herra rukoillaan, Herralta pyytää jotakin määrättyjä asioita, niin viedään ne uskossa Herran eteen, että Herra ilmestyy niiden asioiden kohdalla. Me ollaan niin kovia valittamaan. Valittamaan monesta asiasta. Mutta kun vietäis ne valitukset kiitoksena Herran eteen. Viedään kiitoksella ne Herran eteen, että Herra, sinä voit tehdä ihmeen. Kaikki meidän asioiden kohdalla. Mutta jos me ajatellaan sitä totisesti, että ei tästä tule mitään, ei Herra kuule minun rukouksini, ei Herra pelasta minun lapsiani, ei Herra pelasta minun lastenlapsiani. Niin kauan, kun sinä toitotat tuota samaa rukousta, oli se rukous mikä hyvänsä, niin ei tule tapahtumaan yhtään mitään. Mutta kun sä muutaman kerran rukoilet sen asian puolesta ja jätät sen Jumalan eteen, niin vastaus tulee Jumalan sydämeltä, hänen omalla ajallaan, ei meidän ihmisten ajalla edelleenkään, vaan Jumala antaa sen omalla ajallaan sen vastauksen. Psalmissa 53 sanotaan se kolmannessa jakeessa. Jumala katsoo taivaasta ihmislapsiin nähdäksensä, onko ketään ymmärtäväistä, ketään, joka etsii Jumalaa. Ja kun ajatellaan tätä Raamatun paikkaa, jos me etsimme Jumalaa oikealla tavalla, oikealla tavalla, niin Herra tulee ilmestymään. Niissä asioissa. Mä toivon sitä, että jotakin semmoista, mä sain luotua jotakin semmoista positiivista teidän sydämen ja ajatusmaailmaan. Tämän liven kautta. Että te heräisitte sieltä epäuskon alueelta, nousisitte ylös ja rupeisitte oikealla tavalla uskomaan siihen tosiasiaan, että Herra voi. Jumala voi kaikkien asioiden keskellä. Me ollaan uppiniskaista kansaa.
Me, niin kuin tuossa ennemmin mainitsin siitä, että monta kertaa me vaan mennään siihen semmoiseen niin kuin tilahan, että me ollaan niin epäuskossa, ettei Jumala tee mitään näiden asioiden eteen. Meidän pitää uskoa ja kiittää jo etukäteen siitä, että Herra vastaa. Herra vastaa. Ja kun meillä tulee se niin sanottu epäuskon henki, niin meidän pitää nuhdella sitä epäuskoa väistymään Jeesuksen nasaretilaisen nimessä. Kaikkien niiden pimeyden valtoja ja voimia, meillä on annettu Jeesus-nimi, jonka nimen kautta me voidaan ajaa kaikki paholaisen ajatukset ja aistit ja kaikki mitä siihen tulee, niin voidaan ajaa Jeesus-nimen kautta pois. Mä löytäisin sen Raamatun paikan tästä salmeista. Salmista 34. Tämä on otsikoitu Pelastetun kiitos. Ja mä luen täältä sieltä täältä näitä jakeita, ettei mene ihan järjestyksessä. Lähden tuosta jakeesta 2. Minä kiitän Herraa, joka aika. Minä kiitän Herraa, joka aika. Hänen ylistyksensä on alati minun suussani. Herra on minun sieluni kerskaus. Nöyrät sen kuulevat ja iloitsevat. Iloitkaa minun kanssani Herraa. Kiittäkäämme yhdessä hänen nimeänsä. Minä etsin Herraa, ja hän vastaa minulle. Hän vapautti minut kaikista peljetyksistäni. Jotka hänen katsovat, ne säteilevät iloa. Heidän kasvonsa eivät häpeästä punastu. Tässä on kurja, joka huusi. Ja Herra kuuli ja pelasti hänet kaikista hänen ahdistuksistansa. Mennään jakeeseen 9. Maistakaa ja katsokaa, kuinka Herra on hyvä. Autua se mies kautta nainen, joka häneen turvaa. Peljätkää Herraa te hänen pyhänsä, sillä häntä pelkääväisiltä ei mitään puutu. Ajatelkaa, meidän pitää kiittää. Kiittää kaikesta Herraa. Meidän pitää etsiä hänen kasvojansa. Ja kiittää siitä, että hän on vapauttanut meidän kaikista näistä kahleista, mitä meidän elämässä on. En tiedä, miksi Herra laski tämän asian, tai tuon Raamatun paikan Matteus 9, 19. luvusta minulle eteen. Joku tarkoitus sillä on. On paljon asioita käynyt tässä viime kuukausien aikana, esimerkiksi romaanikansan keskellä. On ollut monien sukukuntien keskellä, on kuoleman tapauksia ollut. Ja olen monta kertaa miettinyt, ja rukoillut sitä Herralta,
että Herra, anna sinä lohdutuksesi tuolle surevalle sukukunnalle. Me ihmiset ei monta kertaa voida, jos me otetaan näihin omaisiin yhteyttä, meillä ei löydy määrätyllisiä sanoja, millä me voitaisiin lohduttaa näitä surevia. Mutta Herra kuitenkin on surevien keskellä pyhähenkensä kautta. Hän siunaa surevia. Tämä ajatus on laittanut monta kertaa miettimään, kun puhutaan, palaan tuohon taaksepäin, mistä olen puhunut tuosta epäuskosta, niin olen monta kertaa ollut itsekin semmoinen vähän niin sanotusti, että on se luottamus ja epäusko vallannut minut. Ja jotenkin Herra on pyhähenkensä kautta monta kertaa sanonut, että Henry, nyt herää kuule käsijarru päälle ja rupea ajattelemaan asiaa positiivisesti. Ja voin kertoa teille ihan esimerkin, mitä mun ja Satun elämässä on tapahtunut tässä ihan, voisi sanoa, että viimeisen vuoden sisällä. Kun tuolla Suomessa asuimme, niin me totisesti elettiin köyhyydessä. Monta kertaa Satun kanssa murehdittiin sitä, että mistä me saadaan tuleville päiville ruokaa pöytään. Ja jotenkin vaan Herra auttoi niissäkin hetkissä meitä. Ja me saatiin aina jostakin sen verran muutama 10 euroa rahaa, että saatiin päivälle kahdelle ruoka. Mutta sitä jatkui jatkuvasti tuota samaa murehtimista minulle henkilökohtaisesti. Ja Satu murehti kanssa, että mistä me tehdään ruokaa, millä me saadaan Jesajalle vaatteita ruokaa. Ja tuossa viime vuoden elokuussa, kun Satun kanssa sairastettiin tämä korona, ja siinä tuli sitten, Satu mietti varmaan yksinäisyydessä, että, ja oli Herra edessä, että mitä me Herra tehdään tälle kaikelle, että niin, ei me pärjää täällä rahallisesti. Me oltiin niin sanottu velkaannuttu koko ajan, että kun me joltakin ystäviltä saatiin rahaa lainaksi, niin se oli aina seuraavasta meidän rahoista pois. Se meni se koko ajan, se vyhti meni koko ajan samalla tavalla. Aina tuli sitten se päämäärä, koska meillä ei ollut euroakaan rahaa. Ja sitten Satu tuossa elokuussa sanoi minulle, että kyllä meidän täytyy Herra muuttaa takaisin Ruotsiin, että me ei pärjätä täällä. Me ei saatu mistään sosiaalista toimeentulotukea, eikä Kelan kautta saatu mitään toimeentulotukia. Ei mistään. Ja siinä sitten niin olin Herran edessä, että jos tämä Herra on sinun tahtosi, niin avaa meille tie ja avaa meille mahdollisuus tämä päästään muuttamaan Ruotsiin. Ja itsellä rupesi jollakin tavalla niin kuin siinä muutaman kuukauden sisällä niin kuin se epätoivo tulemaan, kun Esti piti, no se oli jo kiitosaihe Jumalalle siitä, että kun Satu soitti sitten tälle vuokranantajalle, jo, kun me piti jo kesäkuussa, silloin viime kesäkuussa muuttaa tänne, mutta ei päästy, niin soitti tälle vuokranantajalle,
onko ne asunnot vielä vapaana, että me muutetaan nyt sinne Ruotsiin. Niin se oli kiitosaihe, kun tämä vuokranantaja sanoi, että ne vuokra-asunnot on vielä vapaana. Ja jos te olette tulossa, niin te saatte ne. Se oli ensimmäinen kiitosaihe. Se oli ensimmäinen vastaus minulle siitä, että Herra on tämän kaiken yläpuolella. Tuli seuraava vaihe. Mistä saadaan muuttoauto? Soitin kaikki ympäri Suomen muuttofirmat ja kyselin, että onko mahdollista tuoda 3 perheen muutto tänne Ruotsiin. Ja moni ei kerinnyt. Se ajankohta, kun meillä oli tulla tänne, niin niillä ei ollut vapaana. Tai sitten se muuttoauton vuokra olisi maksanut monia tuhansia euroja. Ja mä varmaan 3 viikkoa soittelin totisesti näin eri muuttofirmoihin ja kerron sitten niin kuin tästä tilanteesta, että meillä olisi muutto Ruotsiin. Ja niin sitten mä muistan mihinkä päin Suomea mä soitin sitten johonkin muuttofirmaan ja tää muutto, mä jotenkin vaikka tiedän, että tämä kyseinen henkilö ei ollut uskossa. Niin jotenkin Herra käytti tätä miestä ja sanoi minulle, että oletko soittanut mahdollisesti kaikki niin Etelä-Pohjanmaan muuttofirmoihin. Mä oon kyllä muistaakseni kaikki mennyt läpitte. Niin tämä mies sanoi, että katsopa Närpiöstä. Ja minä tein niin kuin tämä mies sanoin, että googlaa ja mein Närpiön muuttopalveluja, jos sieltä löydät. No, minä soitin tänne muuttofirmaan ja kysyin, että onko teillä mahdollista viedä meidän muuttokuorma tänne Ruotsiin. Niin tämä johtaja sieltä sanoi, että kyllä on mahdollista, että koska on tämä ajankohta, koska te lähdette. No, kerrottiin sitten, että lähdetään, niin oliko syyskuun loppua satu? Syyskuun lopussa lähdetään tänne Ruotsin puolelle. Ja se sitten sanoi, että no, hän soittelee muutaman päivän päästä, että hän laskee vähän kustannuksia, että paljon tuo tulee maksamaan. Ja se kysyi, että kuinka ison rekan me tarvitsemme. Me tarvitaan erittäin iso rekka. Ja siinä sitten niin ei mun 2-3 päivän päästä ei kuulunut tästä muuttofirmasta yhtään mitään. Taas mulle tuli semmoinen epätoivo ja epäusko ja luottamus siihen, että ei tästä Herra tule yhtään mitään. Tästä ei tule Herra yhtään mitään. Ja sanoo monta kertaa Satulle, että ei me tarvitse saada sitä muuttoautoa. Että taas tuli toppi meidän lähdölle. No, 1-2 niin menin katsomaan sähköpostiani. Ja sieltä oli tullut, tältä muuttofirmalta oli tullut vastaus sitten, että paljonko tämä muutto maksaa tänne. Ja kun ajattelin, että monet muut muuttofirmat olisi pyytänyt 4-7 000 euroon. Huomaan, 4-7 000 euroon muutossa. Niin me saatiin tää muutto 2 500 euroon. No, ei siinä kaikki. Se oli näin maanantaipäivä, kun meidän syyskuun 26. päivä, kun meidän piti alun perin lähteä. Ja tää muuttoauto piti tulla sinä aamuna tulemaan hakemaan tavarat. Ja Satu sanoo mulle sitten, että ei tästä tule mitään, me ollaan pakattu kaikki tavarat jo valmiiksi, että jos me jäädään tänne, meillä ei ole yhtään euroa, että päästään lähtemään. Että lähdetään nyt saman tien, että me olin jo kerinnut varaamaan liput ja kaikki. Ja no mä sanon Satu, että ei me voi tehdä niin nyt, että muuttofirma tulee vasta maanantaina hakemaan muuttokuorma. Satu vaan sanoi mulle, ei kun sä soitat nyt sinne. Eikö sanonut? Satu.
Niin. Satu sanoi, että soita nyt sille firmaan, että sopiiko, että ne tulee jo perjantaina hakemaan tuon muuttokuorman. Että lähdetään perjantaina jo sitten ajamaan satamaa. No minä soitin. Ja muuttofirma sanoi, joo, kyllä he voi tulla, että he lähtee sinä ja sinä päivänä sitten tuomaan kuormaa meille. No, päästiin tänne Ruotsin puolelle. Ja oltiin sitten tuo Satun äitin tykönä, niin tulee aamulla, se oli maanantai-aamu, eikö? Maanantai-aamulla tulee sieltä muuttofirma, kuskilta tulee viesti, että hän on 1,5 tunnin päivän päästä niin, teidän pihassa kuorman kanssa. No, että hetkinen, että teidän piti olla vasta tiistaina niin kuin perillä. Joo, he pääsikin ennemmin lähtemään. No ei, mitä me tultiin tänne. Sitten purkimaan kuormaa. Ja mä voin ystävät sanoa, että meillä ei ole leipä täällä loppuna. Niin kuin ajatellaan sitä, että kun asuttiin Suomessa, meiltä loppui jatkuvasti leipäkaupista. Täällä me ei olla nähty nälkää, päivääkään. Huom, päivääkään. Herra on pitänyt kaikesta huoleen. Ja mitä enemmän me ollaan asuttu täällä Ruotsin puolella, niin mä oon enemmän tykännyt olla täällä. Ja Satu on muutamia kertaa sanonut tuossa heittänyt, että kyllähän on ikävä Suomeen. Kyllähän sitä mullakin on ikävä Suomeen, kun siellä asuu mun rakkaat vanhemmat. Totta siinä on ikävä. Ja, mutta sitten mä oon ajatellut sitten ja sanonut Satulle monta kertaa, että ei me tehdä sitä virhettä, että me lähdetään sinne nälkään nähkemään uudestaan. Meillä on täällä kaikki hyvin. Mutta mä haluan tällä kaikella kertomallani luoda sitä uskoa ja luottamusta Herraan. Ja että me jätetään ne kaikki huolet ja murheet Herralle. Jätetään ne kaikki ne rukoukset, mitä me heitetään Herran eteen. Jätetään ne Jeesuksen ristin juurelle. Ei ota niitä takaisin uudestaan ja uudestaan meidän elämään. Mitä Satu kirjoittaa, ei me kyllähän nälkää ole nähty ikinä. Kyllä Suomessa me oltiin kyllä jatkuvasti rahattomia. Joo, mutta ei me nälkää. Niin, mutta kuitenkin me Herra auttoi meille sitä ruokaa pöytään. Sitä niin kuin ajoin tällä takaa. Mutta Herra on pitänyt tähän päivään asti meistä huolta. Ja haluan tosisesti ystäväni sanoa sinulle, että luota ja usko siihen, että Jumala voi kaiken muuttaa. Tämä oli mun ajatukseni tälle live-lähetykselle. Ja pitää laulaa mun laulu. Ja pitää laulaa Satun laulu. Ja se on yksinään. Se on Satun lempilaulu. Mutta rukoillaan tässä Esti ja rupeaa pikkusen ottaa tuonne mun selkään, ettei jaksa tässä kauan enää olla pystyssä, mutta rukoillaan tässä ja myöhemmin nuo kaikki rukousaiheet sitten läpitte. Ja samalla kun olet nyt ne kirjoittanut, niin jätä ne sinne Jumalalle nämä rukousaiheesi. Äläkä ota niitä enää elämässä takaisin. Ja tänäkin iltana, jos kuulijoiden joukossa on niitä, että joka haluaa antaa elämänsä Jeesukselle, niin me olemme valmiit rukoilemaan sinun puolesta. Jos haluat uudistua, me olemme valmiit rukoilemaan sun puolesta. Kiitos rakas taivaallinen Isä tästä hetkestä, minkä olemme saaneet viihtyä Herra sinun ristisi juurella ja
katsella Herra sinua. Kiitos rakas taivaamme Isä siitä, että sinä näet jokaisen ihmisen, jokaisen sydämen, jokaisen ajatuksen, Herra. Ja Herra, mä pyydän koko sydämestäni sitä, että sinä luot heille semmoista halua uskoa ja luottaa enemmän ja enemmän sinuun. Kiitos rakas taivaallinen Isä siitä, että sinä jokaista kuulijaa siunaat pyhänkisi kautta. Virvoitat pyhänkisi kautta, Jeesus rakas. Ja ilmestyt jokaisen rukouksen kohdalla ja kirkasta pyhän nimesi, Jeesus. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että sinä täytät myös tänäkin iltana pyhällä hengellä ja tulellasi, Jeesus. Sinä täytät pyhällä hengellä ja tulellasi. Ja jos Herra sinun tahtosi on parantaa tänäkin iltana kuulijoiden joukossa sairaita, niin tapahtukoon Herra sinun tahtosi. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että mä haluan jättää jokaisen veljen ja sisaren sinun pyhän ristisi juurelle ja Herra sinun suuren huolenpitosi alle. Ja Herra, haluan jokaisen kätkiä sinun verihaavoihisi, Jeesus rakas. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että siunaat meitä jokaista Herra sinun tulemukseesi asti ja varjelet meidän uskon elämän.
Siklando koporossi kleiri palando, kariassi kleide palariassi klando kanassai. Akore siklando parassia, andere siklando, abore sikleiri palando koressi. Nekendere siklaide palariassende, kariassi gloria siklando koporosseiden. Korissi klaide valanto, korissi klaide valari astei, uusana identa klai, dikavuru sikliia, halleluja, halleluja. Jotenkin koin tuossa laulun aikana selvästi, mitä Pyhä Henki puhui. Koin ihan selvästi sen, että mitä Pyhä Henki puhuu minulle, että kuulijoiden joukossa on joku henkilö, joka on monta kertaa ollut niin sanotusti päätepisteessä määrättyjen asioiden kautta, on vaipunut semmoiseen masennustilahan, on vaipunut semmoiseen epätoivoon, että Herra ei auta minua enää. Ja monta kertaa sinulla on tullut semmoisiakin ajatuksia, että nyt tuli mitta täyteen, että ei jaksa enää yhtä ja päätän päiväni. Herra haluaa sanoa sinulle, ystäväni. Ja mitä koen tässä, että aina on toivoa parempaan. Aina on toivoa tulevaisuuteen. Sieluvihollinen on se, joka yrittää nämä kaikki ajatukset meidän ihmisten ajatus- ja sydämen maailmaan antaa. Että me vaivumme sinne epätoivoon ja masennukseen, että kaikki on nyt mennyt, en mä jaksa enää. Mutta Herra haluaa sanoa sinulle, lapseni, että älä vaivu epätoivoon. Katso, minä olen kaiken keskellä, sanoo Herra. Luota ja usko minuun. Amen. Mä haluan vielä yhden laulun ja mikä on sattu seuraava laulu, minkä sä haluat kuulla. Onko se valtaa mun sydämiin? Vai? Valtaa mun sydämiin, Jeesus. Eikö se ole se? Eikö? nyt mä tiedän. Nyt mä tiedän jo. Nyt mä tiedän, mikä se laulu. Sitten päätämme tämän live-lähetyksen ja saatte ihan rohkeasti jakaa sinne omiin ryhmiinne ja omille Facebook-sivuilleen tätä liveä.
itsekin sua janoon lähemmäksi vaan. Uskon liikki hauras sammumaisillaan. Tuo kosketat vaan käsin hellin, tahdon sinut kohdataan. Jeesus tahdon kuitenkin sua seurata. Otat vaan Herra käteesi ja puhtaaksi tee. Tämä astiani kyllä jäätynyt. Asiaa ja sama kellon aika 18:00. Siunausta teille kaikille.